Viki ja Käppi show livenä Hämeenlinnassa perjantaina 2. päivä kesäkuuta. Ilmoittaudu yleisöön. Se hetki on nyt siis käsillä. Ja tämä hommahan siis menee sillä tavalla, että tämä ilmoittautuminen tapahtuu sitten tällaisen lomakkeen kautta. Ja ilmoittautuminen on henkilökohtainen ja osallistujien tulee olla yli 18-vuotiaita. Huom, yli 18-vuotiaita. Joko täyttänyt siis 18, eli olet vaikka päivän ylitse sen 18, tai sitten 76-vuotias, olet selkeästi yli se 18. Mutta yli 18 pitää olla. Ja tätä ilmoittautumalla sitoudut nyt sitten noudattamaan myös noita suistoklubin sääntöjä ja yleohjeistuksia siellä tapahtumassa. Eli siinä mielessä niin ei kannata lähteä sitten mitenkään soitellen sotaan ja ymmärrät sen, että siellä esimerkiksi kuvataan ja äänitetään. Eli siinä mielessä. Mutta tämä ilmoittautumislomake siis sulkeutuu 9. päivä toukokuuta. Se on tiistai ensi viikolla. Ja se sulkeutuu siis tiistai keskiviikon vaihtuessa päivästä toiseen, eli tiistaina 00:00. Kyllä. Joten sitten keskiviikon puolella se ei enää onnistu. Ja tämä arvonta suoritetaan puolestaan sitten heti seuraavana päivänä, 10. päivä toukokuuta, ja voittaneille sitten ilmoitetaan sisäänpääsystä henkilökohtaisesti sähköpostitse. Ja voittajilla on tämän jälkeen sitten 7 vuorokautta aikaa vastata tähän sähköpostiin. Mikäli vastausta ei tule tai muuta tapahtuu, niin se arvotaan se paikka seuraavalle. Ja tämä on ehdoton. Tämä on ehdoton ihan vain sen takia, että ne asiat saadaan eteenpäin ja kaikkea muuta. Joten tsekatkaa roskapostinne, tsekatkaa kaikki muutkin seuraavan viikon ajan. Me tullaan tästä nyt vielä sanomaan muutamaan kertaan, mutta tsekatkaa roskapostit ja kaikki muut sitten ensi viikolla, kun se keskiviikko on koittanut ja arvonta on suoritettu. Sen jälkeen viikon verran tuijotatte sähköpostiinne. Jos sinne ei mitään ilmesty minnekään, niin sitten ei vaan onni käynyt myöden. Mutta se, että ei tule niitä, että hei, en mä pääsekään. Se oli roskapostissa ollut koko ajan ja kaikkea muuta. Ja myös sitten just se periaate, kun me ei kuitenkaan teiltä rahaa tästä vaadita, niin mielellään sitten niinku sitovia ilmoittautumisia. Ja näähän on siis kaikki, me tulemme arvomaan 50 tällaista avekillista lippua, joka tarkoittaa sitä, että 100 ihmistä yhteensä pääsee Inessiin, jos kaikki sen oman avekkiensa ottaa. Niin tämä on se systeemi. Ja nyt kello on minuuttia yli 2. Noniin, eli menet Yle Areenaan, sieltä menet Viki ja Köpi Shown sarjasivulle ja sieltä sitten kausi 2, jakso 44, joka on nimeltään näköjään Vikin kotivideo, niin siellä se löytyy jaksokuvauksessa. Mutta löytyykö se myös jaksokuvauksen lisäksi ihan sitä ohjelmasivulta jostain? Ei. Hetki menee niin se löytyy sieltä. No niin. Okei. Senhän voi katsoa tuohon lisäksi. Mun tuli mieleen, siis haluaisin muuten lähettää yhdelle nimeltä mainitsemattomalle kaupan palvelukassalle tai tällaiselle, mikä se nyt sitten on. Onko se? Kaupan kassa. Ei vaan siis. Info. Tämä palvelutiski. Palvelutiski. Joo. Niin terveisiä. Joo. Että oli mahtavaa. Mulle tarjottiin tässä tarjottiin sieltä työpaikkaa ja mä ajattelin ottaa sen lihamestarina. Ai saakeli, se olisi kovaa. Ei vaan, mä useasti käyn kyseiseltä tiskiltä ostamassa perunamuusia ja jauhelihapullia. Että lihapullia. Niin, kuule ensimmäistä kertaa ikinä. Perunamuusia ja jauhelihapullia. Eli lihapullia. Ja vihti oli nurin. Ja vihti oli kalapulli. Kalapullillahan vihti oli nurin. Joo, se oli. Eikö se ollut legendaarinen? Oli legendaarinen. Joo, kalapullia. Kalapullia ja pottumuusia ja vihti oli nurin. No hei, mutta mä käyn siis tosi usein niitä sitä ostamassa. Ja mun mielestä se, että olen käytännössä kyseisen palvelutiskin kantis, on parempi kantis kuin se, että sä meet johonkin ja sitten niin alkoholistina tunnetaan niin kuin jossakin. Joo, kyllä. Niin, sain siis ensimmäistä kertaa tämmöinen ihminen, joka kuuntelee ilmeisesti meitä ja on näin paljon seurannut, niin hän sanoi, että kuule, hän tarjoaa, että tässä on. Mitä? Ja mä olin ihan silleen, what the fuck? Eikä! Joo. Se voiksi tehdä nui? Voi ilmeisesti. Kova! Mä olin aivan häkeltynyt. Mä olin silleen, että mitä helvettiä. Ja sitten mä vaan koitin huikata kiitokset ja hän sanoi, että joo, että mene vaan, että tämä on fine. Cool. Ja mä olin sillä, että god damn. Ja tietysti kaiken näköisiä asioita on elämässä tarjottu tietysti sen takia, että jos ihmiset on tykännyt meidän ohjelmasta tai jotain muuta, mutta ei ole muusia lihapullia mut kukaan koskaan mitä? Tarjonnut. Ja se oli ihan vaan, siis se lämmitti ihan älyttömästi. No tuo on vaan supersiistiä, mutta tiedätkö mitä? No.
Eikö se silloin maksanut kaksi kertaa? Niin, niin no periaatteessa mä olin tulemassa tähän, että mähän on siis maksanut. Ostanut yhdet niin kuin vörst. Eli olikohan se hyvitys siitä? Niin. Aivan. No vielä parempi. No joo, kyllä. Vielä todella parempi. Hyvää asiakaspalvelua. Kyllä. Aivan, ne onko kato. Se oli varmaan kato hyvin niin. Siitä. Niin, onkin. Niin. Kato, nyt mä vasta tajusin. Eli ei hän lopulta tykännyt ollenkaan tästä, vaan se oli, oli vaan kuullut, että mä olin ollut idiootti. Joo, aivan. Hän vaikutti ihanalta. Onko sulla mennyt siihen pisteeseen se vierailu siellä palvelutiskillä, että jo siinä vaiheessa, kun sä meet siihen, joo, he tietää, mitä sä haluat. He ottaa esimerkiksi oikein koko se astian suoraan käteen. Mahtavaa, koska mä oon Instagramissa törmännyt semmoisen. Ei siinä ole mitään mahtavaa. Mun mielestä on, koska mä oon Instagramissa törmännyt semmoisen jäbään, joka pyörii ympäri maapalloa. Sitten hän käy vissiin ilmeisesti reissussa, mutta se on vaikka sanotaan, että hän menee Lontooseen. Niin. Sitten hän valkkaa sieltä Lontoosta semmoisen kahvilan ja yrittää 7 päivässä saada ne kahvilan työntekijät niinkö muistamaan hänet ja hänet että tilauksen. Mitä hän tilaa. Eli hän käy joka päivä samaan kelloaikaan, ottaa aina saman tuotteen, joo, ja yrittää sitten tsekkaa, että kuinka kauan menee, että se on silleen, että hei James, you want the usual? Niin, no mulla on vähän se, että musta tuntuu, että he ainakin vähintään sitten, kyllä siellä on jo varmaan pidempään, kun puhuttu silleen, että toi on se lihapulla äijä. Että mä oon saanut varmaan just, onko semmoisen fucking nimen, mitä mä en olisi halunnut saada ja kaikkea. Mutta ne on hyviä pullia ja sitten kerran viikkoon mun tekee mielipirran uusia pullia. Ymmärrän, niin, mut hienoa. Niin, mutta musta tuntuu, että kun se tapahtui niin äkkiä, niin nyt kun sä sanoit ton, niin hän taisi sanoa, että tässä on ne nyt niin kuin. Tiedät sillä, että hän taisi sanoa itse asiassa jotenkin sen niin, että niin, nämä että on ne nyt, sun nämä, maksamat jo. Niin, tai jotenkin sillä, että nyt on niinku mun vuoro tarjota. Mutta kun mä menen, mä oon siis niin paska, jos tätä ohjelmaa nyt on kuunnellut vähänkään pidempään meitä tässä vuosia, niin tietää se, että mä oon niin huono kaikissa ihmiskohtaamisissa. Mä oon siis aivan surkea. Mä siis tossa mietin, että mun täytyy varmaan niinku puhua siitä tuolla stand-up-lavoillakin siitä, että mikä ristiriita on siinä, että sä niinku työksessä tykkää viihdyttää ihmisiä, mutta sä et halua puhua kenenkään kanssa, etkä niinku mitään. Koska mä oon niin saatanan huono siinä. Joo. Mä menen aina niinku lukkoon ja aina mä sanon jotain. Siis yksi päivä tässä olin tuota keikalla ja päkkärillä tapasin ihmisen toisen kanssa koomikin, jota en ollut aikaisemmin tavannut. Ja hän siinä esittäytyi ja sanoi tuota, hän sanoi Karim ja arvaa mitä mä sanoin takaisin. Kerim. Etkä sano. Kyllä. Ja arvaa, korjasinko tai mitään? En. Kato, ei, hyvä keikkaa. Käännyin vaan pois. Ja. Se oli joku Kerim tai Köpir tai joku. Joku, mutta ei ainakaan. Kaikki muut paitsi se vitun Köpi. Sitä en sanonut kyllä. Katoitteko muuten viikonloppuna, siis piti tuossa parikisesta asiaa tätä käy läpi. Katoitteko viikonloppuna, siis Ylehän striimasi tätä opiskelijoiden vappuhulinaa tuosta esimerkiksi Helsingin keskustasta, tuosta Mantalta. En katsonut. Missä siis tämä suihkulähde, joka nyt lähtee sitten johonkin remonttiin. Joo. Ja toivotaan, että se vuoden päästä palaa takaisin sijoilleen. Niin siis kun monesti sanotaan, että meidän kanssa on otettu, siis meidän ohjelmien kanssa, oli kyse TV-ohjelmista tai tästä ohjelmasta, niin sanotaan, että on otettu riskejä. Joo. On otettu riskejä, että tykkääkö yleisö vai ei. Ei. Ja lopulta kaikki olisi onneksi mennyt ihan hyvin. Kivasti, kyllä. Niin kyllä mä sanon, että paskan marjat, isoin riski on lähteä tekemään siis tuollaista suorana striimattua lähetystä opiskelijoiden vapputapahtumasta Helsingin keskustasta, Suomen kuuluisemmalta suihkulähteeltä ilman sen suurempaa käsikirjoitusta. Koska siis siellä oli ihan mahtavaa, siis mä en niin kuin nähnyt, jos meistä sanotaan silleen, että osaatte puhua paskaa tai jotain, niin mikään ei ole enempää teeskentelyä kuin toimittaja, joka on siinä kameraissa näin, ja sit siinä on sellainen känninen opiskelija vieressä, että no, mitä tää suihkulähde nyt sitten, kun se on lähdössä tästä remonttiin, niin mitä tämmönen merkitsee teille opiskelijoille? No, ehdottomasti, tää on niinku symboli sellainen, että onhan tää niinku sellainen vapauden ja sen niinku merkki. Ja sitä katsot vaihdellaan niinku, että
oh my god, että et tässä ei ole mitään semmoista informatiivisuutta, mitä kukaan kaipaisi mihinkään. Ja kumpikaan noista, ei toi toimittaja, eikä toi haastateltava. Haluaisi olla tuossa kameraajassa. Ja mä en tiennyt, että mikäli jos lähtee reportaasia tekemään tuollaisesta lapputapahtumasta, niin ilmeisesti siis toimittajan pitää myös viikon verran juhlia sitä, koska hän oli myös ihan yhtä väsyneen näköinen siihen tilanteeseen. Näin on, mutta siis se ihmisiä niin kuin pyydetään kommentoimista. Kännisiä opiskelijoita, kerro mitä tämmöinen niin kuin suihkulainen, mitä tämmöinen vappu sulle merkitsee? Joo. No. Joo, tää siis... 8. päivää tässä vedään vetämässä, niin... Tärkeimpiä niinku työväkiä, tai sille... Mut sä oot selkeästi ihan akateeminen opiskelija, et sä oot siis... Sä oot hakemassa selkeästi johonkin ihan muihin kuin perusduunarihommiin. No joo, tää on niinku symboli. Okei. Okay. Ja seuraava. Sit kuulee, ei nyt lähtee kääriä soimaan. Ja sit siellä oli se niinku, siis se oli niinku, se ei vaikuttanut siis miltään niinku vappustriimiltä, vaan Ylen meemitehtaalta. Koska niin, siis me halutaan vähän jotain hyvää meemipätkää. Sä sai siis koko aika meemipätkää. Sit varsinkin jos siellä niinku ihan poikki olevia äijä, jolla on aurinkolasit päässä. Sit ne niinku heiluu siellä, tietenkin siellä ihan täytenä lihanpalana silleen, että omat kaverit vaan liikuttelee heitä siellä. Ja tota, aivan poikki. Ja sit tota, siis niinku jatkuvia sellaisia ihan veemi. Meemilauseita, ja muun muassa yksi niistä oli tällainen, kun taas sitä opiskelijaa haastateltiin siinä, niin sit just kysyttiin, että jotain, miten tämä vappumerkkaa ja kaikkea muuta. Sitten hän antoi joku ympäripyöreä vastauksen, joka päättyi siihen sanoi sillä, että tää on mun elämäni paras päivä! Ja mä olin silleen, että... Niin se siinä kohtaa tuntuu. Mä sanoin, että vitsi, kun olis tossa iässä vielä, että jumalauta, mäkin haluaisin siihen päivään, kun Turussa se, että ystäväni Sasu ja Juhan tsemppaamalla, niin join yhden päivän aikana, vappupäivän aikana litran kossua, niin oho, se oli... Urjaa. Se oli, urjaa. Sitä kiritettiin, ja sitten kun se meinasi 4 aikaa yöllä, niin se meinasi jo tulla vähän ulospäin, niin ystäväni Juha huusi, muista nojanneeni, niin silloin lavuaaria vasten, ja hän huutaa mulle, että oksenna, että se on hylätty suoritus, jos sä oksennat sen. Niin silloin miettikää, että siinä tilanteessakin... Onko se, että tää on mun elämäni paras päivä? Ja sitten Sasu tuli paikalle vähän myöhemmin, ja hän oli 4 juuston pizza. Ai. Joka ällötti mua ihan todella vielä niin kuin lisää siihen tilanteeseen. Mutta sitten hän tunki sen väkisin mun suuhun, ja mä sain syötyä sitä vähän, mutta tulikin parempi olo, ja sitten se suoritus onnistui. Ai, ja mä mahtavaa. Sain pidettyä sisällä. Hyvä Juuso. Niin miettikää, että nämä on niinku hetkiä, missä mä oon ollut silloin silleen 21-vuotiaana. Mä oon ollut, tämä on mun elämäni paras päivä! Just näin. Niin. Mutta sen mä sanon, että et kyllä jos... Et siinä oli niinku rohkeuskerrointa Yleltä myös niinku striimata sitä lähetystä, koska siinä, jos siellä oli joku kameraohjaaja, niin hän ei voinut sanoa mitään muuta kuin, että joo, vaihda toi kuva. Joo. Täällä ota sitäkään. Ai nyt siellä taustalla niin joku... Otapa vähän ylöspäin taustalla. Joo, joku. Yes, ota vaan ylös, tiltaa ylös. Tää on hyvä, noin tanssii tossa. Siellä laattaa joku tausta. Älä ota sitä kuvaa. Vaihda kolmosen siitä. Tiltaa vähän ylöspäin. Näistä näkyy nyt pelkät lakit. Ei se haittaa, se on ihan ok. Muistatteko äijät, kun mä sanoin eilen, että mulla olisi teille yksi yllätys? Muistan. Se jäi vähän roikkumaan. Se jäi roikkuu. Mutta ajattelin, että mä voin sen nyt sen yllätyksen teille kertoa. Joo. Ja siis mä en itse asiassa tiedä, mulla on niin huono muisti, niin onks mä köpi näyttänyt sulle sen mun self-tapein siihen leffaan? Et sä ikinä on näyttänyt, sä oot vaan näyttänyt sen, sä sanonut, että sä sanoit sen, että siinä on se Toast 2. Okei, koska mä satuin löytämään sen self-tapein. Ai jaa.
No mikä saa sut ajattelemaan, että me halutaan nähdä sitä? No ei, mä ajattelin vaan, että kun siitä on puhuttu niin paljon, että mä voisin yllättää teidät ja näyttää nyt se, mistä me ollaan puhuttu. Yleensä yllätykset on mukavia juttuja. Tää on vähän sanoa, että muistatko, kun mä silloin sanoin, että mä joskus silloin otin se salmonella näyttää ja mä kakkasin siihen yhteen hippoon. Mä satuin löytää sen näytteen. Sen näytteen. Mun tota ja mä haluan nyt näyttää sen. Eiku, no ei, siis voimme olla katsomattakin se, mutta mä siis löysin sen. Ehdottomasti katsotaan. Meillä on katsomatta siis Oskun lyhärisuoritus. Kyllä, sekin pitää vielä jossain vaiheessa ja hoitaa. Ja sitten meillä on myös tota katsomatta nyt sun self-tape, niin ehdottomasti katsotaan. Ja jos joku ei tiedä, mikä on self-tape, niin self-tape on tämmönen niinkö koenauhoitus jotain roolia varten, vaikka telkkariohjelmaan tai niin, elokuvaan. Joskus, tai joskus niillä pääsee vasta jopa sitten niihin itse koekuvauksiin. Kyllä, kyllä. Mutta se on vaan semmoinen, niin olisiko se semmoinen niin ensimaistiainen sitten siitä, että mitä niin minä osaan. Siellä voi olla esimerkiksi se, että kun joku casting tai produktio, niin hakee joku tietyn tyyppistä ihmistä. Joo. Niin sitten katsotaan ja koettaa siinä katsoa ensimaistiaisella, että no, tämä olisi ehkä ulkoisesti ainakin sellainen tyyppi joka tähän voisi sopia. Pyydetään koekuvaukseen, sitten siellä ehkä katsotaan enemmän sitä, että puhutteleeko se rooli sitten itsessään. Joo, ja mä sain siis vähän yli vuosi sitten, on siitä varmaan 1,5 vuotta aikaa, niin sain viestin eräästä tämmöistä casting-toimistolta, että hei, on täältä ja täältä, on kästäämässä tällaisen ja tällaisen semmoisen kansainvälisen elokuvan rooleihin tyyppejä, ja meidän mielestä sä voisit sopia tähän yhteen rooliin. Sitten mä ajattelin, että no perhana, että todellakin, että mitä pitää tehdä, että mä tuun saman tien kuvauksia. No hei, eka sun pitäisi lähettää tämmönen self-tape. Ja sitten hän lähetti mulle muutaman replan ja sitten piti kuvata. Mä en ollut ikinä kuvannut tämmöistä self-tapea. Mä en ollut ikinä itse asiassa ennen sitä kuullut, että mikä on self-tape. Ja mä sitten totta kai kuvasin ja lähetin sen sinne ja se jotenkin se viesti, mikä sieltä alun perin tuli, niin oli jotenkin niin vahva, että mä itse ainakin kuvittelin, että tämä on ihan läpihuutojuttu. Joo. Ja mä tein self-tapein, lähetin ja sieltä ei ikinä kuulunut enää yhtään mitään. Ja sit sä muistit, ei edes, että kiitos self-tapeistä. Niin, koska sit sä muistit, että self-tape ei ole se, missä masturboidaan yksin kameralle. Yes. Vaan se on sex-tape. Joo. Ja sen jälkeen tulikin poliisilta soitto. Just näin. Mutta mä satuin löytämään, kun mä poistelin kaikkia videoita ja kuvia puhelimesta, niin mä satuin löytämään sen oman self-tapein. Mä voin näyttää teille, miten se meni. Niin se on tuolla Markolla nyt napin päässä, niin Marko, sen voi laittaa. Hello, my name is Ville Erkkilä. I'm 36 years old and I'm a radio host for the Finnish broadcasting company Yle for their youth radio. And now I'm gonna do the scene. Those two. No niinpä. Saakeli Bollywoodiin. Niin. Miten sä olet noin vihanen? No kun se oli joku semmoinen vanginvartijatyyppinen ihan hahmo siinä. Joo, joo. Että hei. Mut siis. Että anna noin saakeli housukki. Mä en tiedä, mikä leffa oli kyseessä tai mitä muutakin. Mä en muista, mikä se nimi oli. Mutta kuinka monta tonnekista vanginvartijaa? Siis se jotenkin, tai sillä, että jos pitäisi tietää, siis kaiken kunnes, jos mä kästäisin kuin ihmistä ja ajatellaan silleen, että hei, että me pitää saada joku vihaisen näköinen uhko johonkin, niin mulle ei tule niinku ensimmäisenä mieleen, että kaveri, jolla on pörrinen tukka ja parta ja Suomen ehkä varmaan rakkauden täyteisin nauru, niin ei jotenkin istu ehkä siihen, mutta siis mä oon kuullut siis muun muassa muutamilta näyttelijäystäviltä, esimerkiksi muistan, että Mimosa Villamo joskus kertoi siitä, että on hyvin, nämä on siis, he jopa näyttelijöille, ammattinäyttelijöillekin, nämä on aina vähän kiusallisia ja vaikeita. Raskaita aina ne, että sun pitää itse ittees kuvata. Ja sit kun sä kuitenkin oot se, joka sen videon katsoo ennen kuin lähettää, niin. Ja sit sä katsot sitä ja oot silleen, että joo, tää on hyvä. Ei se kai tästä paremmaksi tuu ja sitten niinku lähettää tuossa, että muista oli hienoa toi sun kevyt nauru tuossa lopussa vielä jotenkin tuossa noin, mutta ei mennyt läpi. Hyvä oli, siis selkeästi hait silleen, että hei, tässä on ne kamat, mitä piti saada. Kyllä. Ja sit sehän koittaa, että hei,
Eikö noi myös. Those noi two. Myös. Those two. Joo. Those two. Mitä Osku vanhana näyttelijänä, mitä mieltä? Mun mielestä oli tosi hyvä. Oliko? Joo, joo. No kiitos, kiitos. Ja mun mielestä se niinku sanoit sen silleen niinku, jos tää oli joku vanginvartija tai joku tällainen. Tää oli joku, joku semmonen se oli. Niinku tässä just joku sanoi, että uskottava Lidlin kassa, mut joku sanoi niinku, että vanginvartijaksi liian hellyyttävä. Onko näin? Ai jaa. Se on vähän siis, mullakin oli aluksi semmonen, että saatiin jotenkin jotenkin sellainen olo, että sä olit jossain siis kaupan kassalla. Ja sit mä vasta tajusin, että miksi sä oot toi kaupan kassaksi jotenkin noin jotenkin mulkku. Mutta sit mä tajusin, että tässä on varmaan joku vanginvartija tai joku vartija tai joku poliisi. Niin kuin mä lappoin siitä asioita, että ne tuli. Ei, kun mä olin sen. Muistaakseni se oli joku tämmöisen vankimielisairaalan joku vartija. Joo. Tää sijoittui, se elokuva oli joku tämmönen ruotsalainen, joku sarjamurhaaja-leffa. Joo, joo. Joku vastaava. Sarjamurhaajaksi puolestaan kelpaisit oikein hyvin. No koska ei siihenkään otettu kuitenkaan. Joo, mutta se niin kuin mä sanoin, että ehkä enemmän tuo joku laittokin, että niin Lidlin kassalle ehkä joo. tai sitten just siihen päärooliin niin kuin sarjamurhaajaksi. Okei. Koska sitten taas murhaajana pitää olla silleen, ei jotenkin persoonallinen ja tollanen, mitä säkin oot, että ei välttämättä osaa joku ulkoapäin sanoa, että hän aivan. Olikin murhaaja. Joo, aivan. Mutta tää oli silti mun mielestä hyvä, koska joo. Mä voin kuvitella, että tossa kiusaantuu jopa itsekin. Joo. Mä eka luulin, että kun sä otit sieltä jotain, niin mä ajattelin, että sä otat niinku replat. Et sä varmaan niitä ottaa. Those two. Ai saakeli. Joo, mutta oli hyvä. Kiitos. Mun mielestä oli hyvä. Hyvä setti, mutta mä niinku spekuloin, että ehkä se johtui sit vaan siitä, että todettaisiin, että sä oot liian kiltin näköinen tai jotain muuta. En mä näe mitään muuta syytä, koska näyttelijän suoritushan oli itsessään siis. acting oli on point. No hei, kyllä. Kiitos. Vihanen muovipussi kädessä piti olla ja sä olit vihanen muovipussi. Mä yritin olla. Joo. Mutta siis, mikähän sen leffan nimi nyt oli? Mä en muista millään. Toast 2. Mutta ei ollut Toast 2, mutta... Mutta tässäkin siis, kun joku nyt laittaa, että oliko se line nyt toast two, niin tää on niinku suomalaista saivartelua, koska se saatanan lause kuulostaa ihan samalta. Niin, tarkoitti se mitä noista asioista vaan. Kyllä. Teistä kenenkään korva eikä kieli osaa sitä erotella. Se, joka puhuu natiivia englantia, niin osaa sen ehkä erottaa tai sanoa jollain pienellä eri painotuksella. Mutta se, että joku lähti, että oliko se nyt toast to vai... mitä se oli niin, just shut näin. The fuck up, sä sitä irrota sieltä itsekään, mikä se oli. Kiva tietää, kuka siihen sitten mun siihen rooliin pääsi. Tai ei se mikään mun rooli ollut, vaan siis se... Tai siis sä et ole selkeästi kauhean raskaasti ottanut. Sä et ole kauhean... mihin mä hain tällä. Sä et ole kauhean raskaasti selkeästi ottanut tätä asiaa ollenkaan. Siis... Kukahan se moraali pei? se oli semmonen leffa kuin What Remains. Mm. Joo, semmonen leffa oli sen nimi, mutta täällä nyt ei kerrota, että joku olisi sitten ollut juurikin siinä roolissa. Ei se sattunut sitten ole, että niin mun olisi pitää ehkä sitten vilkaista. Mä en tiedä, onko tämä leffa tullut vielä ulos tai mitään. Mutta. Ei se ollut sitten tämä, eikö Suomessa ollut se joku saakelin miljoonarahoitteinen elokuva. Ei se ollut. Sitten ei siitä tullut yhtään mitään. Ei se ollut. Tässä oli ihan tämmöisiä tunnettuja Stella Skarsgård ja tämmöisiä tyyppejä näyttelemässä. Kuka hän? Stella Skarsgård. Ei sen ole mitään. Se on tommonen tuo jäbä. Tommonen vanha mies. Tuo joka on noissa jossain bekeissä. Joo, just se. Kyllä, kyllä. Missä se on. Kyllä. No, ei aunut portit. Ehkä seuraavalla kerralla. Eipä sen jälkeen kyllä soiteltukaan, mutta joku päivä. Ei, mutta ala on mä käytän tuota samaa self-tapea kaikkiin, mihin tulee kyselyjä. Ala on raju. Ala on se raju. Se on ihan totta. Niin kato, ei antaa odottaa. Kyllä se sitten se yksi jackpotti tulee jossain vaiheessa sieltä, mutta ala on raju. Joutuu tekemään ja syömään paskaa paljon. Ei voi mitään.
Näin se on. Hollywood on, Hollywood is heavy. Hollywood is heavy, Hollywood is heavy. No, mutta tota, ehdottomasti joo suosittelen, että ei kannata nyt turhaan, toi on niin hyvä teippi, että ei kannata nyt uutta tehdä. Että ei, vaan... samalla vaan sitten kaikkiin muihinkin juttuihin. Joo. Ehdottomasti. Tuota, semmoinen asia jäi tuossa eilen mainitsematta, kun kysyit tuosta vappuvietosta, niin keskityttiin niin paljon tuohon vappuun, että mähän unohdin siinä sanoa sen, että mä tosiaan kävin silloin perjantaina pyörähtämässä vanhan ala-asteen, käppärän ala-asteen. Niin, aivan. Talent showssa. Joo, Porissa. Ja tota, joo, ja voitin koko paskan. Hyvä, ja, hienoa. Viimeinkin. Voitin. Vähän jäi putoksesta kaiveleen. Joo, niin kävin harjaa sitten mä ajattelin, joku voitto, se on tähän vuoteen saatavaa. Potkit polvet. joo, mä tota... Mä kävin junnuille näyttämässä, että mikä... Miten jengi saadaan nauramaan. Ja tota, mutta huomasin kyllä, että toi sen verran nuori yleisö, että et tota, oli vaikea välillä käsitellä porukkaa. Aa, mä ajattelin, siis että kikkelivitsit ei uponnut niin. Niin just se, että kun tavallaan koitti heittää vähän vitsiä, niin välillä se sitten niinku nauratti, mutta sitten esimerkiksi mainitsimalla vaikka sanaa jalkapallo, niin jengi taputti ja kaikki. Mä ajattelin, että tätä on vaikea lukea tätä yleisöä tässä. Että tällaisella komiikkakeikalla en aikaisemmin ole ollutkaan, mutta tota... ihan mahtavaa oli siis kyllä, niinku, kyllä siinä, tota, siinä väkisinkin niin tulee semmoinen aika tota, niinku luonnollinen ilo, kun sä näet niitä jännittyneitä pieniä ihmisiä, joo, jotka sitten kapuaa sinne lavalle ja oli tanssiesitystä ja lauluesitystä ja sitten tota, sit yksi tällainen niinku ihan suosikki, niin mikä oli siis niinku käytännössä siis revy. Joo. Vaikka he eivät itse varmaan tienneet vielä, että se on revy, mutta siis se oli ihan niinku, se oli siis niinku sun ja mun näköinen. Ai jaa, okei. Jos me oltaisiin keksitty joku talent show numero, niin se oli ihan meidän näköinen. Se, ne oli tota, en muista millä luokalla oli, ehkä 3.-4. luokkalaisia, ehkä. Joo. Ja tota, he tota esitti siis näin, että he niinku tanssi. Ja sitten aina välillä musiikki pysäytettiin ja yksi heistä käveli siihen lavan etuosaan, otti mikrofonia ja kertoi puujalkavitsin. Ja sitten hän löi takaisin sen mikrofonista, että he jatkotanssia. Ja sitten mä sanoin siinä sit niinku tuomari palautteessa, että tämähän oli siis niinku Verkulle, tämähän oli siis ihan niinku täysvärinen revy. Että se oli niinku tavallaan niinku huumoria ja sketsiä musiikkia, ja musiikkiesitystä niinku samassa, että tämä oli... Että tota, aina niin kuin laulu puuttui periaatteessa, niin tämä olisi ollut ihan niin kuin täydellinen, mutta tota, sitten mä sitä konseptia siinä katoin ja oli silleen niin kuin kiitos tästä, että sedä pölliin tämän idean ja me vedetään tämä jäähallissa ensi vuonna että tota, ja maksetaan teille nada. Kyllä. Tästä, mutta tota, sitten myös oli ihan mahtavaa siellä on siis semmoinen hauska tilanne tota, että mun esimerkiksi vanha tota, luokkalainen tota noin, niin, on siellä opettajana. Edelleen kolmannella luokalla. Hän on jäänyt kolmannella luokalla. Ei oikein tuo se, ysin kertotaulu, niin ei on, vaan. Se on se kuudennen luokan matikakoe, niin se pistää aina hanttiin. Se laittaa aina hanttiin, eikä vaan millään. Ei vaan millään papereita ulos sieltä. Mutta hän on siis opettajana siellä. Ja sitten kuitenkin mun vanha opettajani on siellä edelleen opettajana. Ja, tota, ja oli ihan mahtava niin kuin senkin takia silleen, että siinä oli tavallaan, että mä mietin, että minkälaista se on olla, että tuleeko siitä vanha olo, kun sun luokkalaisessa on opettaja kollega siellä koululla. Niin, että sä oot opettanut tätä tyyppiä, kun hän on ollut niin kuin vitosella ja kutosluokalla. Ja nyt hän on. Varmaan tulee. Niin mä sitä sitten tota vanhalle opettajalle, niin Jarille siinä vähän sitten nauriskelinkin, että että jos joskus itsestä tuntuu ikääntyminen pahalta, niin toi tuntuu varmaan ihan niin aika ihan hirveältä. Että älkää nyt tuoko herra jästäs tänne tota mun työpaikalle. Mutta se oli hieno niin sen takia myös, että siinä pääsi vähän fiilistelemään. Käytiin mun vanhassa luokassa, joo, siellä ja siellä on vähän remppaa tehty, niin se on pikkasen erilainen. Mutta Jumalan kautsi, että kaikki on pienempää, se mitä sä muistit. Koska siis pienenä ihmisenä tietysti kaikki on tuntunut ihan älyttömän isoilta ja kaikkea muuta. Me käytiin meidän vanhassa liikuntasalissa, joka, joo, ei silloinkaan ollut iso. Joo. Ja meille jotenkin se kyllä oltiin kerrottu, että tämä ei ole täysverinen liikuntasali. Mutta tota, nyt kun sitä katsoin, niin oli silleen, että miten me ollaan esimerkiksi koripalloa pelattu täällä. Kun käytännössä 3 askeleella oli toisessa päässä kenttää, niin miten se on ollut niin kuin mahdollista.
Mutta tota, kyllä se vaan on ollut ja kaikenlaisia muita muistoja siellä käytiin läpi, mutta se, että oli hieno katsoa. Mikä erityisesti voitti? Näin. Se voitti tämmöinen tanssiesitys. Oli tietysti kutosluokkalaisia, totta niin kai. Koordinaatio oli vähän ehkä kehittynyt jo ja kaikkea muuta. Ja heillä näkyy ainakin silmistä semmoinen ihan selkeä ilo ja palo siihen, että he nauttivat olla lavalla. Että varmaan tulevat tämä kaksikko esiintymään sitten vielä myöhemminkin jossakin. Mikä oli palkintona voittajille? Siitä sain jonkun pokaalin ja sitten mä muistan, että siinä palkittiin myös sit joku lahjakortti, annettiin ainakin okay. jollekin ja mitäs muuta kaikkea. Tällaista mukavaa. Hyvä palkinnon. Ihan jees, ihan jees. Mä muistan, että saiko itse nuorena niin jostain tollaisesta jonkun Spider-Man-limun tai jotain niin, muuta, hamaks. Muuta hamaks. Vastaavaa. Mutta se on niinku hienoa nähdä vaan se, että kun muistelee niitä omia esityksiä, niin musta tuntuu, että kyllä ne oli aika hyviä silloin. Että ne oli siis... Ja näytelmät oli aika hyviä, varmaan näyteltiin aika hyviä ja kaikkea muuta. Mutta nyt kun esimerkiksi katsoo tuollaisen niin 12-10-vuotiaan ihmisen koordinaatiota, niin on silleen, että sitten kun siellä esitetään pikku jännitys vielä, niin on silleen, että kyllä se varmaan oli aika hirveätä olla. Koska siis musta tuntuu, että nämä nykynuoret kuitenkin osaa ihan varmasti kaikkia näitä paremmin, jo ihan pelkästään sen takia, että he on kasvanut tällaiseen vaikka niin TikTok-tanssikulttuuriin ja kaikkeen muuhun, niin tämmöinen esiintyminen jollain tasolla ja itsensä niin kuin auki vetäminen tässä ihmisten edessä, niin se on jotenkin siis varmasti heille vaan luontoisempaa kuin mitä meille oli. Niin se, kun on kuvitellut itse, että mä oon käynyt itse varmasti esiintymässä lavalla ja esittänyt ranskalaista designeria joo. jossain joulunäytelmässä, niin paskan marjat. Aivan kauhean näköistä. Ihan varmaan isäni miettii koko aika siellä, että ihan kohta toi siis poika kuolee johonkin sairauskohtaukseen tuonne lavalle. Mä muistan ala-asteella, en ole varma millä luokalla oltiin, mutta kuvaamataidon tunnilla opettaja oli päättänyt, että me osallistutaan tällaiseen Aku Ankka-lehdessä olevaan kisaan, jonka kautta sitten koko luokka pystyy saamaan reissun Disneylandiin Pariisiin. Ja se oli tietenkin siis, että todellakin osallistutaan. Sitten mä muistan sen, että me tehtiin joku semmoinen, siinä piti tehdä vähän niin kuin joku semmoinen julistetyyppinen juttu. Joo. Ja mä muistan, että teitte julisteen, missä oli se, että jos olet ollut hänen kanssaan, olet ollut hänen ja hänen ja hänen joku juliste. Hänen kanssaan. Ja ainoa asia, mitä mä muistan siitä on se, että mä en tiedä kenen idea se oli, mutta mä muistan, että mä olin siitä niin kuin hirveän fiiliksissä. Mä olin, että vittu, jos ei tällä niin kuin voitto tuu, niin ei millään. Joo. Sillä oli semmoisia lippuja siinä julisteessa. Me liimattiin niitä, että ne liput niinku vaan niinku puoliksi, että ne heilu tälleen. Ja se oli mun mielestä niinku, että jos ei tällä tuu oikeesti niinku Disneylandin reissua, niin sit ei tuu millään. Ja sinne lähetettiin johonkin ne työt ja odotettiin tietenkin, että sieltä kohta soitto tulee, että hei, tervetuloa Disneylandiin. Joo. Ja sit niinku tästä puhuttiin, joku 3 viikkoa, että ne liput. Ne heiluvat liput, mitkä liimattiin silleen puoliksi vaan siihen julisteeseen, että semmosia ei varmaan kukaan tehnyt tai keksinyt. Ja ei paljon soittoa tullut, mutta mä muistan, että se oli niin vihan, että mitä siellä oli joku tehnyt jonkun ledivalotaulun, joka voi. Jotain muuta vastaan. Mä muistan, että ne liput oli niin siistit. Onhan toi lukiolaisilta aika hieno tuu. Hei, Osko! Ai saakeli. Tuu tohon Wikin paikalle, please. Joo, siis toi joku tässä laittoi viesti, että kuulinkin kävi vähän juttuja, että olit opettaja heitellyt taas pyyhekumilla, niin mä en tehnyt sellaista kyllä edes silloin junnuna. Mä valitettavasti haluaisin kyllä sanoa se, että ai, että oltiin kyllä niin rasavilliä, mutta ei kyllä oltu siinä vanha opettajanikin sitten vanhojen luokkalaisten näiden oppilaiden edessä, niin hän sitten siinä kun mua haastateltiin, hän tuli sitten myös kertomaan, että minkälaisena muistaa minut. Joo. Niin paljon valehteli päästään, kun mua ikinä sai. Mutta siinähän oli ihan oikeassa, että mä olin vähän sellainen, että mä aika useasti siis mä olin kyllä mukana kaikissa semmoisissa niin kuin hölmöilyissä. Mutta mä en ikinä ollut se niin kuin varmaan se päätekijä, vaan mä olin vaan... Minä, koska olin sosiaalinen ihminen siinä mielessä, että mä ajauduin mukaan näin. Mutta hän muisti kaksi asiaa oikein, että urheilu maittoi. Joo. Ja jostain kumman syystä, niin mä niinku hoisin aika useasti koulun, niin
Ihan ok. Ihan ok. Okay. Ja siis oli aineita, missä mä en vaan ollut hyvä, mutta kyllä mä kaikissa yritin pärjätä. Että sitä mä oon yleensä aina sanonutkin jos on nähnyt jotain nuorempia ihmisiä, jotka on jotain fiilistellyt jotain meidän, yleensä jotain meidän paskavitsipäätlevideoita, koska muusta he eivät varmasti ole niinku, ei ne tämän ohjelman sisällöstä esimerkiksi, ne ei ymmärrä mitään. Niin kyllä mä oon aina sanonut sitä, että voi olla, se, kun se jotenkin musta tuntuu, että ainakin omassa nuoruudessa se koitti jotenkin niputtaa silleen, että jos sä oot hyvä koulussa, niin sit sä et voi olla jotenkin, on cool, on nyt vähän väärä sana tai jotenkin näin. Mut toivottavasti sellaista ei toivottavasti ole enää. Siihen aikaan oli aika vahvasti se, että jos sä olit hyvä koulussa, niin sit sä olit nörtti. Niin, no esimerkiksi näin. Niin, tai pinko. Niin, tai sit jotenkin näin, mut se, että mä... Ja tietenkin aika persistä. Mutta mä tarkoitan sitä, että pystyihän hyvin käymään salaa polttamassa röökiä koulukulmalla ja silti saada historiakokeesta 9. Sitä mä tarkoitan, että jos siellä nyt on jotain nuoria kuulolla, niin vetäkää röökiä, mutta käykää koulussa. Kyllä, muistakaa sekin. Muistakaa opiskella myös. Että sitä ei siinä mitään. Että se ei tarvi olla silleen niin joko tai. Juuri näin. Mutta oli kiitos kutsusta, vaan oli kiva siellä käydä ja näin poispäin. Ja luo ja kiitos, se on kokenut tässä pientä remonttia se paikka. Koulun ruokalassa on käynyt, mikä jälkikäteen harmittaa, koska mä muistan sen ihan valtavana paikkana. Nyt mä olisin halunnut nähdä, että oliko se kuitenkaan ihan niin valtava. Mitä. Kaikki asiat, mitä pienenä on kokenut, niin nehän on tietenkin huomattavasti isompia, mitä ne tälle aikuisena. Mäkin muistan, Kirkkonummella on semmoinen kuin Rajakallioniemen paikka, missä asuin ensimmäiset 2 vuottani elämästä. Ja sitten myöhemmin, kun muutettiin Kemiin, mutta käytiin kuitenkin Kirkkonummella moikkaan kavereita, niin mä muistan, että siellä Rajakalliossa on semmoinen järkyttävä iso kivi. Semmoisessa rinteessä. Semmoinen ihan hemmeti iso kivi. Ja sitten mä kävin nyt niin kuin myöhemmin aikuisia siellä katsoa sitä, että pitääpä käydä Rajakalliossa katsoa, että miltä siellä näyttää ja kuinka iso se kivi on. Se oli vähän tätä pöytää pienempi. Ei se ihan hirveän iso ollut, mutta penikkana se tuntui aivan siis järkkyy isolta. Joo. Näin se menee. Piti vielä siis sanoa tuohon liikuntasaliasiaan, että se liikuntasali näytti kuitenkin sen verran hyvältä nykyään. Siitä oli siitä vanhasta liikuntasalista tehty siis musiikkiluokka. Joo. Se näytti sen verran niin kuin hyvältä, että mä mietin, että perkule. Että jos näitä saa johonkin juhla- ja vapaa-ajan käyttöön jotain kautta. Jos mä joskus ikinä saan jonkun stand-up-spesiaalin aikaiseksi, tai siis niin kuin sooloesityksen yksinäni, niin se olisi ollut ihan täydellinen paikka, kun siellä on parvia kaikki. Ja ne kuitenkin, että se on niin vanha liitto, että siellä on ne parvia kaikki. Se vetäisi varmaan just sen joku 200-300 ihmistä. No tämä on aika iso, jos se niin paljon ottaa porukkaa sisään. No kyllä, mikä tahansa. Tämäkin huone ottaa 100 ihmistä, kun laittaa kyllä istumaan, niin ei se nyt niin kauhean ihmeellinen asia. Mutta, no joo, totta. Mutta sitten kun aletaan pelaamaan polttopalloa tai, niin, tai jotain tila muuta. Loppuu niin, tila kesken, niin, se on totta. Niin, mutta pointtina, että siellä olisi siis mahtavaa joku tällainen niin nostalgiakeikka tehdä. Paluu rikospaikalle. No, esittää siellä yhden sellaisen yhden vedon. Niin sen voisi olla ihan hauska. Pistä korvan taakse itse. Mutta eilen siis mä olin Jere Pehkosen kanssa käytiin nopeasti heittämässä vähän tikkaa. Joo. Käytiin tuossa Malmilla yhdessä mukavassa bubissa heittää. Siellä oli sitten sillä tavalla, että oli perkulle muitakin heittäjiä siinä, että siinä oli 3 taulua täynnä kuhinaa ja tultiin paikalle. Saatiin onneksi niistä sitten yksi siitä sitten käyttöön ja siinä oli joku äijäporukka ja sieltä sitten mukava energinen herrasmies, niin hän niin kuin heti alkoi tykittää, kun tultiin siihen, että Viki ja Köpi, kumpi sä oot, kumpi Viki ja Köpi. Mä olin ihan silleen, että joo, että kyllä näin. Ja sitten me koetaan siihen samaan aikaan Jeren kanssa vähän tutkaa, että no jäädäänkö me heittää tähän vai ei. Ja sitten he oli sillä tavalla, että älkää nyt tästä välittäkö, että oli vähän tämmöinen energinen entraase, että tulkaa tähän niin kuin tuohon keskelle mahtuu. Ja mutta no me tullaan perkulle sitten siihen heittämään. Ja tämä kaveri tuli pahoittelemaan, että sori oikeasti, että mä vähän niin kuin innostuin. Ja mä sanoin vaan, että ei mitään, tiedätkö, että mä olin vaan itse silleen, että mä koitin prosessoida, että jäädäänkö mä nyt tähän. Ja sitten samaan aikaan joku huutaa mulle ja kaikkea muuta. Ja hän oli siis mukava tyyppi ja mukava seuraa ja muutenkin hän siinä tikkaa heitteli. Mutta sitten kun me oltiin aloitettu siinä Jeren kanssa sitten pelaamaan ja oli ensimmäinen peli paras 5 menossa siinä ja itselläkin taisi olla jo 2 kiinnitystä.
ja niinku voittoon siinä, joo. Niin tota kesken siinä pelin, kun mä olin omaa vuoroni odottamassa, niin hän sanoi sillä, että hei, mun täytyy sulta pyytää yksi juttu sitten tässä. Ja mä ajattelin, että varmaan, että ehkä joku kuva tai jotain muuta vastaavaa. Ja mä olin sillä niinku, että tota, joo, odotan, että tota, et meillä on tässä just peli kesken. Niin katsotaan vaikka sitten sen jälkeen. Ja joo. Sitten hän sanoi, että joo, ei mitään, että totta kai. Ja tota, siinä mä sitten vielä heitin yhden heiton, sitten hän tulee sanoa vielä, että oikeasti, että yksi juttu pitää kyllä ehdottomasti tehdä. Että hän ilmeisen puolisonsa on kova fani ja näin poispäin. Niin tota, hän siinä oli ehkä pari kaljaa nauttinut ja näin poispäin. Ja se tuli aika silleen erihevakkaasti sieltä. Sitten hän sanoi, että tota, ei soitetaan mun muijalle. Ja mä sanoin, että ei soiteta. Mä oon kaikenlaisia, siis mä haluan nyt vaan tietää yleisön niin kuin mielipiteen tästä, koska siis tää ei ole nyt pointti siitä, että tämmöstä asiaa multa kysyttiin, tai on vähän siis pointtina, koska on kysytty kaikenlaisia on nimmareita ja eri paikkoon, otsaan, korvaan ja pyllyyn ja sitten on kuvia otettu jos jonkinlaisia ja niitä kuvia on otettu joillekin ihmisille, on pyydetty videotervehdyksiä, on pyydetty merchandisea allekirjoitettuna ja kaikenlaista, mutta ei kaiketi ikinä ole kukaan tullut mulle. Mä muistaisin, että kukaan ei ole tullut silleen, että nyt soitetaan mun muijalle, koska siinä on se pointti, että eihän hän välttämättä, jos sanotaan, että se ei ole videopuhelu, niin sittenhän siellä voi olla kuka vaan. Joo, siellä voi olla kuka vaan sanomassa, että täällä on köpi. Arva, kenen kanssa mä oon täällä. Joo, tässä kyllä, on köpi, kyllä. Moi. Niin tota, mä en muista, että onks mulla mä ollut mitään. Mä oon kerran soittaa tommoset. Kun mä mietin, että mulla on ehkä joku voinut lyödä kyllä puhelimen käteen, puhut tonne noin. Mut se on ollut ihan yhtä hämmentävä tilanne, kun ei se ihminen kuitenkaan usko, että siellä on minä, jos hän on ja sitä kovasti. Ja sit se aina sille, että mitä tässä puhutaan? No mitäs, te ette soittanut? Ei soitettu, koska mä sanoin, että ei pysty ja ja näin. Ja heiteltiin siinä sitten loppuun. Voitin 2 peliä. Hyvä. Jere, sura. Jäi nollalle. Hänellä tuli hirveä kiire kotiin siinä sitten yhtäkkiä sen toisen pelin jälkeen. Mutta anyway, niin ei jääty sitten niinku soittelemaan, mutta mä jäin vaan niinku miettimään sitä, että ootteko te pyytänyt, onko meillä kuulolla ihmisiä, jotka on pyytänyt jotain tämän tyyppistä. Ootteko te pyytänyt jotain koskaan silleen, että hei, että voiko se soittaa mun? Että jos olette vaikka Oskun suuria faneja, että näkette Osku jossain Motonetissä, missä hän nyt yleensä pyörii, niin siellä pyytäisittekö te mieluummin yhteiskuvaa vai jotain muuta, vai olisiko teillä sellainen unelma, että hei, voidaanko soittaa mun puolisolle? Tai jollekin kaverille tai jollekin. Niin. Niin, mä jotenkin itse koen, että ehkä siitä kuvasta jää silleen pitempi aikaisempi jälki. Mm. Että sit se puhelu on vaan semmoinen, että no niin, moi. Niin. No moi. Mitäs sinne? No mitäs sä hommaat? No ei tässä silikon karnea kokkailen kotona. Niin. Okei, no mä oon tässä sun äijän kanssa tällä dartsiluolassa. Heittämässä vähän dartsia. Niin. Niin. Ehkä mä ehkä ite menisin kuvalla. Joo, kyllä mäkin kuvalla menisin. Joo. Uskoisin näin. Mäkin jotenkin ajattelisin, että ehkä se kuva olisi kuitenkin se kaikista. Mutta mä tosin oon kyllä jättänyt senkin, että mä oon huomannut, että en oo enää hetkeen aikaan, varmaan muutamaan vuoteen, niin oikein sit mennytkään pyytämään mitään kuvia. Et mä oon vaan tottunut osoittaa kaukaa. Hei, tuolla on tuo. Idioottina. Mieluiten niin, ettei hän näe tietysti. No ei tietenkään, joo. Koska se ei ole ikinä kiva, että joku tuijottaja osoittelee, mutta. Joku laittoi, että en ole ikinä mitään tollaista, en oo, mutta just tollainen sekoilu, mitä voisin kännissä kehitellä. Joku laittoi tällaisen viestin, että ei ole ikinä pyytänyt soittamaan, mutta ilmeisesti voisi kuvitella, että humalassa voisi kysyä. Kuuntele tää. No. Pyysin kerran Toni Niemistä tekee telemarkin ja otin videon siitä isälle. Ja isä kysyi, että kuka vittu tuo on? No mä veikkaan, että siinä puhelussa olisi käynyt ihan samalla tavalla. Siinä puhelussa olisi käynyt ihan samalla tavalla, kun mä olisin soittanut sinne. No niin, terve, täällä on köpi.
Kuka vitun köpi? No se, kenestä sä tykkäät se. Miksi sä soitat Janne puhelimesta? Se on Viki, se on Viki se. Se on Jaajo, se on Jaajo siitä. Ai saakeli, voiko Toni telemarkin, niin mä otan video. Ai, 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 ai. Vai niin. Tänne tuli, että en ole, mutta Elastinen soitti mulle aikoinaan siskon pyynnöstä synttärionnittelut, kun olin ehkä 12V. Joku laittoi tällaisen viestin. Joo. Joku sanoi, että harvoin tulee. On kysytty kuvia varsinkin typeriäkin. Suomen driftin kuninkaan ja Ville Kaukosen kanssa otimme ystäväni Jesunin kanssa yhteiskuva, missä me lihavat miehet näytetään paljasta mahaa. Harvoin tulee pyydettyä normaaleja kuvia. Tää on niin... Niin, en mä tiiä. En mä tiiä. Mä en oikein osaa sanoa, että mitä tossakaan, mikä tossakaan olisi se oikein. Koska mä myöskin sit taas itse kyllä arvostan sitä, jos otetaan vaan, jos otetaan vaan siis niinku ihan, tiedätkö, että otetaan vaan kuva. Että kyllä mulla sitten taas ne on vaikeita, kun joku on sillä, että hei, voit sä tehdä tälleen, kun meillä on tämmöinen juttu. Niin. Ja sitten mä ajattelen, niin että kun mulla tämä on tarpeeksi vaikeet jo tähän, että mä en osaa olla niissä kuvissakin aina. Mä hymyilen jotenkin tosi vaikeasti. Joo, eihän ne ikinä. Koska stilkuvat hemmetin vaikka. Videot helpompia. Joo, sillä, että heitä mun kaverille joku. Se on helpompi sillä, että hei, moro. Joo. Skirty, furdy, tässä köpi, yes, ollaan täällä näin, sun frendi on tos noin, yes, nähdään moi. Se on itse asiassa niinku helpompi. Se on huomattavasti helpompi. Kuva on vaikea, koska mä näytän aina siltä, että mä oon joko niinku kakannut just housuun ja mä koitan peitellä sitä jotenkin, niin kuin useasti olen. Tai sitten se näyttää siltä, että mun silmät on vihamieliset ja suu hymyillä. Mulla näyttää siltä, että mä oon kännissä, vaikka mä en ole ottanut tippaakaan. No niin, sekin vielä. Joo. Miettikää, jos joku tulisi joskus pyytämään kuvaa silleen, että se pyytää sitä kuvaa ja sitten sä meet sen viereen ja sitten se silleen, ei kun silleen, että sä oot vaan siinä. Se on siis, no tollaista kuvaa on käynyt siis monestikin. Okay. Joku pyytää, että hei, voidaanko ottaa kuvaa. Niin, ja sitten sit mä ottaa vaan susta kai. Ja sitten se alkaa ottaa vaan niinku musta kuvaa. Okay. Mä oon yleensä aina kyllä siinä vaiheessa sanonut, että ei, että tuut itsekin tänne, niin. En mä halua yksin tässä poseerata, että tuut tänne messiin. Ja yleensä se nyt kuitenkin kääntyykin sitten niin, okay. Että pystymme sen sitten yhdessä ottamaan. Joo, mutta sekin on no. Vähän silleen, että miksi vaan musta. Niin. Joku laittoi, että eksä teki kerran Sami Hedbergille silleen, että hei, otetaan kuva ja antoi sille puhelimeensa. Että ota sä meistä. Ai että. Mutta toikin on siis silleen niinku, tai sillä tavalla, että mä ymmärrän, että toi on niinku vitsi, mutta eikö toi ole teidän mieltä, eikö toi ole sun, niinku mä kysyn täältä ihmiseltä, että eikö se ole vähän perseestä? Niin, vähän ilkeetä. Eikö se ole vähän ilkeetä? Kyllä. Silleen, että se ihminen kuitenkin käyttää kallisarvosta aikaansa, hyvän tahtoisuuttaan siihen, ja sit sä meet sit sä niinku oot silleen, että hei, mä vähän kikkailen ja, niin. Ja vähän näpäytän tuota äijää. Niin, joku sanoi, että häntä hävetti itseensä. No niin. Niin kun siis mä sanoin, että ottakaa normaaleita. Joo, ne on ehkä niinku parhaimpia. Lisäksi älkää pyytäkö soittamaan muijalle. Joo. Ei, mutta kyllä mä sanoin, että telemarke Toni Nieminen vie tästä voitoon kyllä. Kapista muuten tuli mieleen. No. Mä olen sulta oppinut, että nämä, mä en tiedä mitkä ne. Että katoliset papit on pedofiileja. No sen, mutta myös sitten se yksi kasvi, mitä sä kutsut papin kulliksi. Joo, tai siis en mä kutsu sitä, vaan se on ihan siis, papin kulli on ihan papin kulli. Ei, sillä on joku ihan oikeakin nimi. On varmasti joku käämä se on, mutta siis. Onko se Osman käämä? Oisko, en ole ihan varma. Eikö Osman käämä jossain? Osman käämit. Onko se niitä? On se joo. Tunnetaan myös nimellä papin kuuli. Ei varmasti lue. Ihan varmasti. Ai Wikipediassa. Ei lue. Lukee. Oikeesti. Lukee. Täällä on se meistä tieteellinen nimi. Papiskuliittus. Osman käämi on kuvattunut entisen Kälvien kunnan vaakunassa. Ja mihin mä nyt kartoitin sen? No ei sitä lue siellä, ei varmasti. Tuossa lukee, tieteellinen nimi, Typha ja papin kulli. Papiluskullitus.
on latinankielinen nimi, mutta niistä... Pipes cock. Mä niitä huomasin, että niitä kasvaa tuossa meidän lähistöllä yhdessä semmoisessa ojassa. On täällä Esko Erkkilä kirjoittanut omaan blogiinsa esimerkiksi papin kullista. No tää niin. Ei se kasvista. huomasin, että niitä kasvelee yhdessä semmoisessa ojassa meidän lähellä. Ja kun välillä käydään sitten tyttären kanssa yhdessä koiraa käyttämässä ulkona ja mennään sen ohi, sen ojan ohi, niin mä oon alkanut opettaa häntä, että nämä kasvit tässä on koivuja, tämmöisiä korkeita, hän on aina puu. Joo, siinä on koivuja, kuusia, ja tässä on papinkulleja. Että jossain vaiheessa hän ehkä sitten oppii senkin, että ne on niitä. Niin, voi, siis kun tää ihan lukee esimerkiksi tällaisella kasvisivusta lukee, että osmankäämi siementää. Osmankäämi typa latifolia. Osmankäävä kasvit, eli papin kullit, kasvavat. No, mutta se, että jos sä joku pentin jostain blogista sen luet, niin se tää on ihan, tarkoittaa sitä, tää jo, että tää se jo, ei tää on mikään mentin siis. Ja siis eikä tässä nyt niinku, niin sehän nyt kansankielisiä sanontoja aina missään Wikipedia-sivuja lue. Mutta ei ole mikään, mutta esimerkiksi mä en ollut kuullut sitä ikinä. Niin, mutta esimerkiksi sä hetki sitten väitit, rakas ystäväni, että minä olen sen keksinyt. Ei, että minä näin sinä sanon. Käytät sitä. Niin, kyllä mä käytän papinkullia, mutta sit myös ne kasvit kiinnostaa. Ja siis ei tää ole mikään siis semmoinen, mä sanoin, että suuri osa ihmisistä kyllä tietää, että papi... Oliko Osku kuullut tämän? Papinkulli. Papinkullista. Niin, että se on se osmankäämä on papinkulli. En ollut kyllä. No niin, eikö mäkään ollut. Niin, nyt meitä on kaksi ihmistä kolmesta, jotka ei sitä ollut ennen sua kuullut. Papinkulli näyttää. Se on tämmöinen osmankäämi. Tämmöinen, missä on tehty, tämä pää on tämmöinen patukka. Se on ruskea makkara. Patikka. Patukka. Kyrpä. Ei. Nyt sitten. No niin, semmoinen. Sehän näyttää semmoiselta korndogilta vähän. Tämmöinen näin. Patukka. Näyttääkö papin? Pampo. Papin kulli. Ei, kun se on osman käämä. Kyrpä. Noniin. Sain juuri korva kyrpä. Noniin. Noniin. Sain juuri osman käämääni. Kyrvännu papin kulliini. Noniin, mutta joo. Okei. Okay. Hei, tämä ohjelma on tehty sitä varten, että täällä saisi sanoa tollaisia juttuja. Niin. Se on ihan totta. Sä sanoit, että kun mä sulle sanoin, että ei lopeteta... ei lopeta aamuradiossa. Sä sanoit, että tää oli ainoa porkkana, millä sä sait mut tänne näitä Yle Areenan puolella. Sanoit, siellä sä saat sanoa ihan mitä sä haluat. Ja nyt sä täällä himmailet kaikkenensa. No niin. Joo. Okei. Okay. Täällä toi voi. Ei täällä kaikilla muillakaan ihan tiedot oo kondiksessa hallussa. Joo. Mutta joo, papinkulli on se on legit. Se on no gap, NGL. Yes. Se on ihan, se on selkeä. Joo. En ole hortonomi, mutta voisin vilkaista. Ja tiedät. Ja tiedän. Termit. Nämä kaikki löydän kaikkinensa. Joo. Kupin palli. Joo, mutta siis tuossa joku laittokin sitten, että löytyy entisen Kälvien kunnan vaakunnasta, josta sanoinkin tuossa, mutta tämä on jännä siis, tässä siis on ihan oikeasti kolme kullia tässä vaan. Mitä? Missä? Mä luulin, että tässä piti olla siis ne kasvit, mutta tässä on siis vaan kolmen papin dongit on ollut tässä. Joo. Joku sanoi, että se on samettikulli meillä päin. Ai jaa, okei. Okay. Miksi se on ollut vaan meillä päästä osman käymä? En tiedä, mutta tää oli vähän, täytyy jotain korjata, kun joku ei täällä, että papinkulli ja mokka. Aha. Ja mä sanoin, että on yleiskieltä tolle dongille. Mä sanoin, että ei, toi toinen ei ole. En ole ikinä kuullut itsekään. Ei, toi toinen ei. Joo. Ei ole. Mutta se, mikä itseäni täällä kiinnosti suuresti, oli tällainen uutinen, missä kerrottiin, että nämä ravintola-annokset ovat olleet hittejä jopa vuosikymmeniä. Ei muuteta mitään. Kysyimme 5 ravintolasta, mitkä klassikoksi muodostuneet annokset eivät poistu koskaan listalta ilman, että asiasta nousisi haloo. Anna mä veikka. Bellmanin pannu. Tai tämmönen pyttipannu tyyppinen. Jos sä haluat pyttipannu. Jos sä haluat pyttipannuna myydä, niin sit se on yleensä Bellmanin pannu. Se oli pyttipannu ja ennen internettiä, se on pyttipannu sitten internetin jälkeenkin. Toinen on lihapullat ja muusi.
Joo, lihapullat ja muusi on yksi esimerkiksi, mikä Helsingissäkin vaikka suositussa Sella-ravintolassa näemme, niin on sellainen, mikä on ja pysyy. Sitten Turussa Plankossa niin lammaspasta on kuulemma semmoinen, mikä heiltä ei sitten niin, koskaan, aina, koskaan sieltä poistu. Sitten on Basposissa on veriappelsini risotto, mikä ei oman korvaani kuulosta mitenkään klassikkoannokselta vielä. Siis kuitenkin paikka, mikä nyt ei, enkä nyt ihan tuhottoman montaa vuotta ole ollut olemassa. No joo, mutta ehkä se on sitten noussut siellä johonkin semmoiseen kulttiasemaan tässä kyseisessä ravintolassa. Että täyteläisen hapokas, se kiinnostelee ilmeisesti. Selvä. Sitten on turkulaisen kuoriravintola lounas falafeleista on sukeutunut moderni klassikko. Eli se on esimerkiksi siellä. Okay. Siellä sitten tällainen. Ja sitten on vielä tämä eliteravintola, joka on kanssa aika tunnettu Helsingissä, niin Tauno Palon kermasipulipihivi. Joo. Se on sitten. Taisin itse asiassa vetästä sen, kun on kerran olen käynyt Elitessä syömässä, niin olisinkohan mä sen silloin vetässä. Mutta nämä oli siis vain tällaisia yksittäisiä niin kuin ravintoloiden annoksia. Mutta mun mielestä siis sellaiset ihan niin kuin klassikot, mitkä ei saisi poistua minkään ravintolista. Vaikka saisi joku aasialainen ravintola, niin pitäisi olla aina siis grillipihviä ja mauste voi. Niin se pitäisi olla aina. Ihan vaan sillä niin kuin varmuuden välttämiseksi. No sehän melkein on. Musta tuntuu, että se kyllä niin kuin melkein on. Ainakin ei se enää ole. Se oli joskus ennen sellainen, että saletti, että lehtipihviin saa aina. No lehtipihvi, joo. Niin, mutta ei sitä oikein enää niin kuin enää saa. Ihmiset on alkanut luottaa siihen, että hei, jos me halutaan tehdä sushia, niin ei meidän tarvitse tarjota tuota lehtipihviä. Tiedätkö? Ei, mutta tällä kärjistetystä. Joo, kyllä. Koska sitten taas itse huomaa sen, että et joku lehtipihvi on klassikko just siitä syystä, että se on vaan niin klassikko. Tiedätkö? Se hyvin harvoin huonossakin paikassa, niin se menee niin perseelleen, että sä et saisi sitä syötyä tai jotain muuta. Et siinä on aina sellainen pieni onnistumisen mahdollisuus epäonnistuessaankin. Mä en ole lehtipihvejä syönyt sen jälkeen, kun joskus pikkupoikana isä teki kotona lehtipihvejä. Ja mulla oli edes laatta sen jälkeen. Niin sen jälkeen en ole syönyt lehtipihviä. En tiedä mistä syystä. Oliko se sillä, että sä tulit siis oksennustautiin siinä? Mä en osaa sanoa. Mä vaan muistan sen juissimehun maunia ja sen, että niitä lehtipihvin palasia lenteli pitkin Kiitos, kun kuvailet niin tarkkaan. Pitkin mä kuitenkin kysyin vaan, että oliko se silleen niin kuin virusperäinen vai johtuiko se siitä? En minä tiedä, mistä se johtuu, mutta sen jälkeen ei ole lehtipihviä mennyt. Okei. Okay. Pitäisi varmaan tälle 30 vuotta myöhemmin, niin voisi varmaan maistaa. Ehdottomasti kannattaa. Mä itse olen suuri lehtipihvien ystävä. En niitä siis mitenkään älyttömän paljon niin kuin syö, mutta on tiettyjä ravintoleja esimerkiksi täällä Helsingissä, missä ja Espoossakin on yksi sellainen mesta, missä tulee aina kerran vuoteen ehkä käytyä ihan vartavasteen, että haluaa sellaiset yhdet hyvät rypyläranut. Rypyläranut, ai että kyllä. Rypyläranut ja siihen kylkeen niin sitten lehtipiffi ja iso mauste voisi. Ai. Ja kyllähän se toimii. Joo, ja sitten se jotenkin niin kuin musta tuntuu myös hyvältä, että kun lehtipihviin kuitenkin kuuluu aina se ohueksi nuijiminen. Kyllä. Niin mun mielestä se on niinku kaunein ruoanteko ääni, kun sä kuulet, kun sun pihviä valmistetaan. Onko siinä lehtipihvissä mitään muuta kuin se just, että se on nuijittu? Eikö se ole vaan jotain semmoiseksi hyvin ohueksi? Hyvin perinteistä osaa nautaa ja sit se on nuijittu vaan tosi ohkaiseksi. Eikö se ole kaiketi se? Taitaa olla. Se juttu. Mä nyt en osaa sanoa ihan täysin, että mikä kohta se on. Mä pistän tosta. Voisiko se olla joku file? Siis file se on tietysti, mutta. Naudan sisäpaisti tai ulkofile. Okei. Yleensä. Selvä. Siinä ne sitten onkin. Mä olisin sanonut kans, että joku file se on, niin ulkofile tai sisäpaisti. Näin tiedetään kertoa. Mut siinä on, mun mielestä pitäisi olla enemmän ruokia, mistä kuulee keittiöstä, että mun ruokaa tehdään. Valmistetaan. Ja siis kun jotain risottoa tehdään, niin sä et kuule no sitä. Ei sitä kyllä kuule. Mutta se, jos risoton valmistamiseen kuuluisi vaikka semmoinen niinku keihäskarkeloista tuttu huutaminen, niin se olisi ihan mahtavaa. Sehän olisi ihan upeita, tiedätkö, se, että sä kuulet jossain hienossa ravintolassa ja sä et siellä romanttisesti ehkä Oskarin kanssa ollaan siellä syömässä ja
molemmat on sitten ottanut veriappelsiinirisoton ja sitten mä kuulen ja keskeytän Oskaria ja kuulko. Tää on hieno hetki. Aina parempaa se proseduuri. Ja tämä on todistettu, me käytiin siis nyt vappurienoissa, kun oli pari päivää vetämässä Bönthö, niin siinä ohessa syötiin kuitenkin hyvin. Ja me käytiin eräässä tällaisessa italialais-sävytteisessä paikassa, ja eikä vain sävytteisessä, vaan siis italialaisessa ravintolassa. Mä huomasin hyvin aikaisessa vaiheessa, että siellä... sanoa äkkiä, niin. Että oliko siinä ihan perinteistä suomalaista ruokaa, poronkeristystä ja lehtipihviä ja kaikkea, mutta puhuttiin vaan tällä. oli. Se oli italialainen sävyyttäinen ravinto. Se oli italialainen sävyyttäinen. Se oli niin kuin, että tämä makaronilaatikko. Kyllä, poronkeristys, puolukka surmuksella. Lehtipihviä. Mikä helvetti, eikö sanoa, että mä mennään italialaiseen? Ei, mulla oli varaa vaan tähän italialaissävytteiseen. Joo. Tämä on hyvä. Tämä on äärimmäisen hyvä huomio. No, mutta te kävitte italialaisessa ravintolassa. Joo, ja siis musta niin kuin, se näkee jo heti, kun sinne tuli, että siellä kiersi tämä klassinen sellainen juustokulho, missä sit pyöritetään sitä pastaa. Eli siis semmoinen iso kiekko parmesaania. Joo, ja sehän tullaan tekemään aina siihen pöydän päätyyn sitten, että se kuuma pasta heitetään sinne juuston sekaan. Ja sitten pyöritellään sitä ja sitten se läjä juustoa ja pastaa vedään siihen ja näin. Ja se on niinku mahtavaa, että kun sä näet, että hei, että tässä se nyt on ja sitten ihmiset sillä tavalla, että vau, tämä oli siistiä. Nyt jotain spessua, niin, joo. Niin siis, sit kun mun kaveri maistoi sitä, hänelle tehtiin se, tässä on kaksi pointtia. Ensimmäinen pointti on se, että kun mun kaverille tehtiin se siinä, ja sitten hän alkoi syömään sitä, niin vitsi, tämä on hyvä. Mä et sä voi enää ton jälkeen sanoa, että se on paskaa. Siis eihän tossa ole semmoista vaihtoehtoa. Jos joku liekittää sun edessä jonkun asian, joo, niin se niinku automaattisesti sä pidät sitä niin omahyväisen hyvänä juttuna, että et sä edes pysty sanoa, jos se olisi sen jälkeen sillä, tämä on ihan hirveetä. Se on ihan totta. Se on vähintäänkin keskinkertaista, jos ei tosi hyvä. Kyllä. Ja toinen juttu mä huomasin, mikä siinä sama on, että mua vainoaa selkeästi se, että se ei vaan päde siihen, että jos joku soittaa leirinuotiolla lähellä kitaraa, niin tämä mun ahdistus myös on siihen, että jos mä... Mä istun siellä pöydän päässä, se äijä alkaa teki sitä pastaa, mä en pystynyt katsoa sitä päin. Mä katselen vaan jonkin muualle, mä olisin, vitsi, tää on kiusallista. Sä tuut niinku tekemään sun työtäs tähän niinku naamaiteen. Totta kai tarjoilijat tekee sitä ihan samaa, mutta jotenkin kun ne vaan niinku käy siellä pöydässä, mutta se... Joku jää siihen viipyilemään sillä lailla, katon nyt tätä. Ja sitten ne kaikki muut siellä kuvaa sitä sillä videolla. Wow. Mä ajattelin, että älkää nyt kuvaatko tätä näin. Ja sitten sit sun pitää olla sellainen vaikea hymi naamalla sillä lailla. Joo, kyllä. Samaan aikaan, kun niitä pisaroita lentää. Joo. Tää on kyllä, oi että. Ui, kato, joo. Ja. Höyryä tulee tuolta. Oi. No huomasin, että siinä niinku itselle semmoinen tietty kiusallisuus oli siinä. Mutta se lisäsi heti selkeästi lisäsi näiden, vaikuttavuutta näiden annosten vaikuttavuutta. Joo, siinä on vaikea sitten sanoa enää, että tämä ei olekaan hyvä. Niin sen takia kannattaa niinku miettiä, että perus lounasravintoloihinkin, maistuisiko se puffa paremmalta, jos tiedetään, että siihen jonkun ruoan valmistamiseen, tiedätkö, se Janssonin kiusauksen valmistamiseen, niin kuuluu esimerkiksi vaikka joku tietty joku just huutaminen tai joku mänttäämisen ääni. Niin tuoretta Janssonin kiusausta, se kuulee, kato, tuolla ne. Siellä ne tekee sitä. Siellä ne tekee, kuulee. Miettikää, jos te kuulisitte sen sieltä keittiöstä sen. Sen ja sitten tarjoilija tulee kysyä, että onko teillä, haluatteko te juotavaa tässä ootellessa ja sitten, että joo, ei tarvii, ja sitten sanotte, että kiva muuten kuulla toi, että kun te teette mun lehtipihviä, ja sitten, ei, meidän kesäharjoittelija on vaan siivonnut vähän huonosti tuolla.
Ah, okei. Okay. Oi se okei. Okay. Oot sä synkkä mies myös sinä. Linko Vol 2.0 on käynnissä, jossa täällä Osku, Viki ja Köpi parhaansa mukaan yrittivät tehdä äskeisen kappaleen aikana aiheista jumppamattu, takatale, villa, koira, porkkana, kakku ja saippua. Vitsejä. Ja eihän tää nyt mikään siis suuri, ei mikään suuri. Mulla meni ihan reisille. Mä jumituin yhteen asiaan. Niin pahasti, että mulla on siis aika vaan loppu kesken. Mm. Täysin. Voi harmi. Niin. Se on kyllä, joo. Vitsi, se on kyllä ikävä, hei. Joo. Tämä ohjelma-osio, joka on vuosien aikana tullut tunnetuksi siitä, että kun biisi loppuu, niin joku aina sanoo, että vitsi, kun olikin aikaa. Oli tarpeeksi aikaa. Oli tarpeeksi aikaa ja kaikki on hyvin. Joo. Mutta kuka haluaa aloittaa? Ei ihan sama. Mä voin aloittaa. Aloita vaan. Mä jumituin siis siihen, kun on tämä saippua kauppias. Tiedätte varmaan sen, että saippua kauppias on toisinpäin saippua kauppias. Mm-hmm. Ja kun siitä on sitten semmoinenkin versio, kun se joku kullipillu palli saippua kauppias. Niin mä jumituin niinku siihen, että mä yritin muistella, että mikä se on. Kullipillu kauppias. Joku, siis kun saippua kauppias on toisinpäin saippua kauppias, niin on myös semmoinen versio, se on joku pillupalli pylly saippua kauppias, joku vastaava. Onko se joku se härkä? Ei, kun siinä on jotain tollasia. Sitten mä jumituin siihen niin reilusti yli puolet tästä ajasta, yritin muistella, että miten se menee, enkä vieläkään keksinyt. Jos tää on nyt premissi siihen sun vitsiin, niin ei sitä vitsiä, koska mä vaan jäin siihen kiinni. Mulla on muutama vitsi. Saippua kauppias vitsi. Okei, okay. Mulla on pari muuta vitsiä. No niin. Mitä löytyy lumiukon lähettämistä laskuista? No. Takaa talvit. Ei, se oli hyvä. Se oli hyvä. Ei naurattanut, mutta se oli hyvä. Kerää takaa talvit. Mikä matto haisee pahimmalta ruotsalaisessa joogastudiossa? No. Rumppamatto. Se oli muuten saippua kullipylly pillukauppias. Se oli. Ai se meni nui. Okei, eli se oli siellä välissä. Joo. Saippua kullipylly pillukauppias. Siinä. Se on niin, hyvä että se tuli. Ei mulla muuta ollutkaan. Okei, siinä. Ne oli siinä. Okei. Niin kuin mä sanoin, mulla meni liikaa. Sä voit sanoa, jos ei sua kiinnostaa olla täällä. Ei, kun mulla meni liikaa aikaa. Jos tää on sulle vaan joku jäähdyttelymestä ja sua enää kiinnosta panostaa, että tää on vaan joku semmoinen paikka, mihin sä ilmaannut. Sä voit sanoa. Mä en usko, ollaan tehty 7 vitsiä täällä. No ettekään ole. No on kai. No niin, tulla. Hei, minkälainen jumppamatto niin pistää promillet hattuun? Mitä? Minkälainen jumppamatto pistää promille hattuun? No. Oli muuten just se kysymys, minkä toistit sanasta sanaan täysin oikein. Kyllä. Skumppamatto. Ei. Aivan. Näin on. Joo. Mm-hmm. Joo. Minkälaisella jumppamatolla iskelmätähti Tuominen venytteli? No jamppamatolla. Jamppamatto. Jamppamatto tietysti, Jamppa Tuomisella siinä. Jamppajumppa. Niin, Jamppajumppa, skumppa Tuominen. Joo. Minkälainen villakoira kannattaa laittaa rahoiksi? No. Gillakoira. Make money. Yes sir. Minkä takia takatalvea on vaikea nähdä takapäin? No? Koska silloin takatukka talvi. No, takaflyykeli vaan edessä, niin ei näe mitään. Missä talvi menee? Tää on tyhmä, mutta haluan kertoa silti. Joo. Mikä on porkkanakakun aisapari?
No, no, jos tää on se, mitä mä luulen, niin... No. Porkukkokakku. Mä arvasin! Porkukkokakku tietysti. Niin, porkukkokakku. Niin, koska on porkkanakakku ja sitten on porkukkokakku. No totta kai, tietysti. Totta kai. Tchö-tchö. Tästä mulla ei ole mitään muuta kuin se, että mikä oli ennen saippua? No. No. Naippua. Kato, ensin oli naippua, sit saattiin, että no miten kävi? Miten no, kävi? Saippua. No ei se sullakaan se taso. Älä sä yritä yhtään mitään siellä. Sä teit 3 vitsiä, mikä on siis se on kaksi. Niin, se on häväistys. Se on häväistys. 2 vitsiä vaikuttaa siltä, että tämän viikon palkasta sulta viedään ainakin 10% pois. Okei. Okay. No Osku! Oskar. Okay. Viikon tauon jälkeen. No niin, no nyt lähdetään tällä, otetaan tää jumppamatto juttu tosta alta pois. No. Mikä on sellainen pieruhajunen jumppamatto? No. No onko se rumppamatto? Ei, kun se on pumppa. Ei, se olikin pumppamatto. Ja sitten no, millä porkkanakakulla on sitten sarvet? No. No porokkanakakulla. No tietysti. Poro. Porokkana. Porokkana. Mitä saippua puhuu, kun se valehtelee? No, mä tiedän, että saippua. No mikä on villakoiran vastakohta? Koira. No, polyesterikoira. Okei, sit mulla on vielä, tää on nyt tää saippua kauppias. No. Mikä on saippua kauppias väärinpäin? No, saippua kauppias. Se on saippua kauppias, sillä on veri päässä. Se oli hyvä. Se oli kova. Wow. Se on saippua kauppias, sillä on veri päässä. Niin, joo, se on väärinpäin. Boom! Se oli hyvä vitsi, Osku. Saakeli, olipa. Hyvin. Kova. Tuo pelasti koko kisaan. Koko kisaan kyllä. Ehdottomasti. Joo. No niin. Tuolta tuli muuten tuottajalta viesti, että Viki jää lähetyksen jälkeen jutulle. No just. Ai. En ole jäämässä. Klassikko. No kyllä sä nyt jäät, jos ei esimies sano, että sä jäät, niin totta kai sä jäät. Sähän huomasi, että sivuovesta karkuu. Hän huomasi, että motivaatio oli laskenut. Täällä ei kahdella vitsillä niin kukaan tuu esiintymään. Eikä. Tupertorstai. Niin ei kai nyt viikon hehkutetuin päivä, niin no ei se voi. No joo, mutta mä jäin jumiin siihen saippua kauppiaaseen. Joku sanoi, vai siihen kullipilluun, kumpaan niistä? Siihen niin. Justiinsa. Mutta mihin osaan siihen? Siihen, kun mä en muistanut, että mihin se tuli. Mihin se kullipillu palli? Se tuli sinne keskelle perkulle, en mä muista. Mä luulen, että sä muistelit, että se tuli siihen eteen. Ai.